Moi. Tärmä ajattelin vasta yhteen kysymykseen, joka on tullut esiin muutamissa keskusteluissa joko suoraan tai sille vähän rivien välistä tai ei tarvitse edes kauheasti tulkitakaan. Kyllä sen sieltä se kysymys on, että eikö toi sun tupettaminen ole vähän noloa? Ää, se tulee semmoisessa lauseissa kun eikö sun pitäisi tehdä jotain muuta kuin tota somepuuhastelua? Tai kysymyksessä, Miksi teet sitä? Mitä sä niinku tavoittelet? Tai mitä sä oot niinku saanut siitä? Ää, jännittävä ilmiö on se, että kun mä oon ollut tupekonissa ja nyt olin tuolla Suomi-arena tupettajan kanssa reissussa, niin kukaan nuori ei ole koskaan kysynyt multa tätä. Ei koskaan. Ne kysyivät multa, että mistä sä tubetat? Kysyjä on yleensä 40-60-vuotias henkilö. Tämä on yleistämistä Mä en sano, että kaikki sen ikäiset ei ymmärrä tästä ei toki, mutta tää on niinku yleistystä nyt aika rankkaakin. Ja mä oon yrittänyt niinku ymmärtää heitä. Mä oon miettinyt, että aika moni sen ikäinen on kasvatettu sillä lailla, että arvomaailma on ollut semmoinen, että tee töitä kovasti, älä vaan liiasta unelmoi tai lähde tavoittelemaan jotain semmoista, että sit niinku tippahat korkeata, että koita nyt elää silleen, ettei tarvi niinku hävetä. Jolloin tietenkään tämmöinen niinku heittäytyminen ja mm, julkisesti omia asioiden puhuminen ei kuulu siihen arvomaailmaan. Mm. Tämä sama porukka on muuten sitä, mä mietin, että no, just niitä ihmisiä, että kun joku suomalainen preikkaa ja lähtee vaikka ulkomaille tekemään uraa, olipa se urheilija, muusikko, mikä vaan, niin ne on niitä, jotka vähän niin kuin toivovat, toivottavasti se epäonnistuu. Ja sitten kun ne... Että, voi että kun se tulee maitun alla kotiin, niin sitten ollaan niinku vahingoilosia ja sille, että mähän sanoin. Mä en nyt oikein tiedä, että mitä sillä asenteella niinku voittaa. No, yleensä tämmöisille aikuisille ihmisille sitten monesti lähdetään perustelemaan, että joo, että on siinä tupettamisen järkeä, että he mietit että ne seuratuimmat tupettajat, niin niillä on isompi yleisö kuin illan uutislähetyksellä se voi tietenkin johonkin markkinoja vaikka kolahtaa että jaa, sitä kautta kun mä tavoittaisin kohderyhmän, mutta niin, mun mielestä on silti väärä vastaus siinä, siihen, että miksi tupettaminen ei ole noloa. Ei ne isot katsojamäärät ehkä kerro siitä, onko se noloa vai ei. Voi niin, katsoa juuri sen takia, että se on noloa. Mm, mä oon kovasti yrittänyt miettiä semmoista, että mikä se pointti tässä tupettamissa on. Ja mun mielestä se on se, että kun katsoo, Vaikkapa suosituimpienkin tupettajien öö, juttuja ja oppii vähän omasti mistään tuntemaan heidän tarinaansa, niin hieno on se, että ne ei ole niitä tyyppejä, jotka niin kuin perinteisesti ajatellen niin välttämättä olisi niitä vaikkapa luokkansa suosituimpia tyyppejä. Ne on omanlaisiaan, erilaisia. Jos mä mietin omaa kouluaikaa vaikka, niin Silloin oli vähän niin kuin, että kaikki yritti olla samasta muodossa. Piti olla ne Leviksen 501 että kaikilla. Ja sitten vähän itteni nuoremmilla varmaan oli joku ihme parpiunelma, että kaikki halusivat olla jotain parpiklooneja. Tämä oli taas rankkaa yleistystä, ei kaikki. Mutta oli vähän semmoista, että oli tärkeää niin kuin esittää jotain semmoista muuta kuin mitä itse on. Et sitä kautta kun näyttää joltain, niin sitten niin kuin pääsee kohti jotain, mitä tavoittelee. Ja mun mielestä nämä nykynuoret niin on tosi siistiä, että näyttää, että on hienoa olla aito ja voi olla epätäydellinen. Ei kukaan ole täydellisiä. Et just tämmöisiä roolimalleja tarvitaan. Et kuka vaan ihan omana ittenään voi olla kiinnostava. Silloin kun tehdään sisältöä, siitä omasta lähtökohdasta nähden, eikä niin kuin miellyttämisen halusta vaan, niin silloin ollaan mun mielestä oikealla polulla. Ja silloin seuraajan määrällä ei ole mitään väliä. Tai mitään väliä. Mutta se ei ole se ensiarvoisen tärkeä. Mä haluaisin kiittää kaikkia tupettajia. Mä uskon, että esimerkiksi sillä, että mä oon nyt tässä tupettamisessa ei ole edes mukana, niin kyllä mä koen, että Mä katson nyt enemmän tulevaisuutta ja kohti niin kuin tulevaisuutta kuin menneisyyttä. Ja siitä ei ole haittaa mun työssäni viestintäpäällikkönä. Eli jos jonkun mielestä nyt vaikkapa mun tupettaminen on noloa, niin mä sitten sanoisin, että mulle sen nolous on ihan ok.